Se on liian staattinen mun mielestä. Eli kyllä mä menen tähän digitalisaatioon heti, koulutuksen digitalisaatioon. Jos mä ajatellaan meidän koulutusjärjestelmää, niin se perustuu ikään kuin menneen ajan yhteiskuntaan, teolliseen yhteiskuntaan, ja ikään kuin se koko järjestelmä on rakennettu siihen yhteiskuntaan. Ja nyt meillä on ihan toinen yhteiskunta, tämmöinen tietoyhteiskunta, ja siitä näkökulmasta niin meidän koulutusjärjestelmänkin pitäisi olla paljon dynaamisempi.